viikonpäivät sitten naisten Euroopan mestaruuskilpailuissa pronssimitalilla ja on jo työntänyt täällä pyörähdystekniikalla oma ennätyksensä 15,5 metriä, on kilvan kakkonen ja pommittaa edelleen sitä 15,5 metriä. Nostaa muuten 100 kiloa suorille käsille, joten siinä on tekemistä monelle miehelle. Riskityttö. Ja sinne 15,5 metriin menee nytkin. Tuo 15,50 hänellä jo on siellä listoilla kakkostulos, kun Asta Ovaskan johtotulos on 16,17 ja kolmanneksi parhaan Päivi Rikala 15,17. I'll be back.